Tervetuloa uuden videon pariin. Se olisi kello aika lailla 7 paikat perjantai-illasta. Aamulla lähtee 10.30 laiva ja mä tuossa iltapäivällä istutin Tuomakseen semmoisen pelon, että tuolla Sportity-sovelluksessa näkyy mustia lippuja äänen takia, niin täällä parannellaan vielä entistä enemmän tätä äänen vaimennusta nytten. Vittu Kalle sun kanssa. Ei. Tää menee taas ihan naurettavaksi. Satanan touhu. Ei koskaan ei oo vehkeitä joissain niinku kunnossa. Viimeistään keksitään jotain sitten vielä vittu viimeiselle päivälle. Ei se, että vähän tässä hitsaillaan. Mutta no sitten edellisviikonloppuna pistettiin uudet renkaat vanteelle ja viime viikonloppuna. Ei viime viikonloppuna. Niin yksi venttiili oli hajannut. Se oli melkein poikki. Onneksi huomattiin se, tai Kalle huomasi ja käytiin TH-kumissa. Hei, kiitos TH-kumipojat. Niin vaihdettiin venttiili siellä pikana 10 minuuttia ennen sulkemisaikaa. Joo, kyllä se palvelu pelaa, mutta me jatkamme nyt ja... Eli nyt tää idea on semmonen, että tässä on, tuoltahan tulee yksi vaimentaja, mikä lisättiin. Sitten on tämmönen auton niinku periaatteessa läpivirtaus takapönttö. Joo. Mistä tulee nämä 2 pihalle. Niin meidän on pakko tukkia toi toinen. Koska meillä on tommonen halpa 20 desibelimittari, mikä nyt näyttää mitä sattuu, mutta sen verran siitä saa selvää, että 4 desibeliä tippuu, kun hitsataan toi toinen umpeen. Joo. Niin, eli sen jälkeen tulee kaikki paukaasut tuosta 1-2,5 tuuman putkesta, mikä on vähän ehkä pieni. Toivottavasti Martteliukset ei katso tätä, voi olla, että saataisiin vähän huutia. No joo, pakki voisi tehdä meille vaikka semmoset pöntöt, että päästään ajaan tänne, kun nykyään on niin tiukat nämä säädökset. Joo, kyllä 100 desibeliä on kyllä todella vähän. Se on todella vähän. Pistetään Kempomaatti laulamaan. No niin, kuule hyvää huomenta Tuomas. Hei, hyvää huomenta kaikki autourheiluystävät ja Kalle erityisesti. Ja kattokaa mikä ilma, hei. Pilvetön taivas, ihan helvetin hieno keli. Tässä lähdetään Helsinkiin tai ollaan matkalla. Ollaan tässä Uittisteen ja Huppilan välissä. Ja yöllä oli joku 6 pakkasta. Aivan lohko jäätynyt halki, mutta ei se mitään. Hyvä aloittaa kausi näin keväällä. Joo, ei olla kyllä juuri ajettu tuo niin. Ei tähän vuoden aikaa yleensä vielä nukuttu. Joo. Hyvä kun ollaan laittaa autoja kuntoon tähän vuoden aikaan. Mutta kyllä se upeeta on lähteä pikku seikkailulla. On. Otetaan sitten Helsingistä lossia, mennään sillä Etelä-Helsingin puolelle ja mennään sinne vähän viettää lauantai- ja sunnuntaipäivää. Ai että. Slow for me towards me, yeah. I'm following you, taking me up into the sky. Take me up into the sky, the sky.
Sakarias, my friend. No juu, ei sen puoleen. Ollaan tässä koti-Suomessa ajelemassa takas tallille. Siellä oli vähän semmoista meininkiä siellä kisapaikalla, että poppi jauho ämyreistä siihen malliin, että ei oikein nähty oleelliseksi ja aiheelliseksi kuvailla siinä kohtaa, mutta materiaalia on eri lähteistä, että kerros Tuomas meille pikkasen, että millaiset meidän kisat meni nyt ulkomailla? No, jos lähdetään siitä, että toi Porscheringin Värnussa, niin hieno rata, mä tykkäsin ajasta tosi paljon. Todella nopea. Mä olin yllättynyt kuinka nopea se on. Mä en oikein saanut sitä käsitystä noista Incar-videoista, ja kun mä en ole siellä aikaisemmin käynyt, niin mennään tosi paljon isolla vaihteella kaasupohjassa niin kun todella pitkiä matkoja. Et se on tosi pitkä se takasuora. Lähtösuora mennään sinne päähän niin tosi lujaa, ja sitten sieltä vastaavasti se toisen puolen suora, niin vauhtia siellä on. Ja sitten mutkat on tosi semmosia niin kun siinä radassa ei oikeastaan ole kahta samanlaista mutkaa. Suomen radat valtaosin niin on aika hitaita, mutta tuolla mentiin kyllä tosi kovin ja se vähän yllätti siinä harjoitusajoissa. Ja siinä me käytiin 2 treenisettiä ajamassa, ja niissä haettiin sitten vähän ajolinjaa ja vauhtia siihen aikaan. Ehkä voisin sanoa, että yksi elämäni parhaista aika-ajoista, mitä on ajanut, niin ajoin tuolla. Oikeastaan niin yksi lämmittelykierros, ja siitä sitten heti vaan niin kun vauhtia ylös, ja toinen nopea oli se paras kierros, ja kolmannen nopealle kun mä lähdin, niin sit heti pääsuoran päässä niin mä pikkuhiljaa saavutin kilpakumppania siinä ekalla ja tokalla nopealla, ja kolmannen nopealle kun mä lähdin, niin hän spinnasi sinne mun edessä sinne ykkösmutkaan, mikä näkyy tässä videollakin. Ja mä lopetin sit siihen. Mä tiesin, että mulla oli 2 tosi hyvää niin kuin nopeeta, ja se itti sitten oman luokan nopeimmaksi ajaksi, ja sitten koko lähdön niin se oli 5. tai 6. 5. tai 6. Eli heti ensimmäinen noiden isojen GT-autojen jälkeen, eli mun edessäni tai mua edellä oli siinä, niin oli Yuta Racingin Porsche GT3, mikä oli pikkasen nopeampi kuin minä. Ja mikä sitten tuolla lämmittelykierroksella sitten tässä videolla näette, niin teki omat kuvionsa jo lämpärikierroksella, kun kisaka oli alkanut. Meillä on paljon semmosia asioita, mitä meidän täytyisi parantaa tuossa autossa. Varsinkin tommonen rata, missä on todella vaatii niinku jarruja toi rata, niin meillä on niin alitehoiset jarrut. Et ensimmäinen ongelma on se, että meillä on vanhan ajan Super Saloni rengas, mikä on 16-tuumaisella vanteella. Meidän etujarrulevyt on pienemmät kuin nyky GT-auton takajarrulevyt. Eli meillä on niin alimittaiset jarrut, että yksinkertaisesti tuolla on niin kova vauhti esimerkiksi pääsuoran tai pitkän suoran päähän. Siellä on pitkälti yli 200 vauhtia, niin sinne pitäisi löytää se jarrupaikka, niin se ei ole helppo noilla huonoilla jarruilla. Ja se on yksi semmonen kehityskohde, mikä on sitten ensi talven juttuja, että kasvatetaan vannekokoa ja kasvatetaan jarrukokoa oikein huomattavasti. Joo. Mutta sitten jos oikein hypätään nyt sitten tästä aika-ajosta, niin jos hypätään niin sen kilpailulähtöön, niin joo. Kuinka siinä sitten? Lähtö meni hyvin. Mä sain tosi hyvän lähdön. Johdin omaa luokkaa siitä lähdöstä. Ja sain kasvatettua eroa. Sen jälkeen noin 4 kierrosta meni hyvin. Sen jälkeen auto selkeästi uupui, niin uupui kuskikin. Ja niin kierrosajat alkoi tippumaan. Ja
Mut se ei ollut se koko totuus, vaan siinä kävi niin, että sitten sieltä kaverit saavutti. Toisen luokan auto meni ohi. Se, joka oli mun luokassa niin kuin toisena, joka sit voitti sen lähdön loppupeleissä, niin hän saavutti mua pikkuhiljaa ja takalenkillä niin yhtäkkiä niin mä spinnasin. Ja ihmettelin sitä hiukan, auto sammu, lähti heti käyntiin, mutta se tuntui omituiselta ja ajoin suoraan siitä varikolle. Ja sieltä oli tullut tosi paljon huohottimen kautta tavaraa pihalle. Et meillä on, veikkaan, että joko meillä on sylinteriputki halki, kansipahvi on jostain syystä mennyt tai jotain muuta vastaavaa. Et vetetäydyt on mennyt sekas koneessa. Joo, mutta tämähän nyt ei mikään lupaus ole, mutta me teemme kaikemme, että ollaan sitten elokuussa, niin ollaan... Kyllä elokuussa niin jos auto on taloudellisesti mahdollista korjata, niin ollaan elokuussa niin uudestaan siellä ajamassa. Joo, että kyllä täytyy niinku sanoa, että äärettömän hieno reissu, että ihan tämän kalenterivuoden paras viikonloppu kyllä meikäläiselle, että muistaa tosiaan miksi tätä harrastaa ja niin kuin äsken puhuttiinkin, niin ei tästä enää jaksa olla niinku oikein moksiskaata, vaikka tulee näitä teknisiä ongelmia. Ei, se kuuluu varsinkin näiden autojen kanssa, niin se on pikemminkin sääntö kuin poikkeus, että jotain laittamista tulee, mutta en nyt ihan uskonut, mutta ei se mua hämmästyttänytkään, koska sanotaan näin, että mä en ole ikinä rääkännyt moottoria noin paljon, mitä mä oon sitä tuolla rääkkäsin. Se tosiaan sai niinku vittaa sitten. Mutta kyllä kierrosaikakin oli tietysti sen mukana, että se vittaa on saanut. Ja nyt tässä vaiheessa monet ihmettelee, että minkä takia meillä on kakkossijan pokaali mukana. No sehän johtuu siitä, että siellä on pistelaskujärjestelmä ja palkitsemisjärjestelmä hiukan erilainen kuin Suomessa. Suomessahan täytyy ajaa maaliin, että saat palkinnon. Me ei ajettu maaliin, me keskeytettiin. Kilpailusta oli ajettu silloin 8 kierrosta, mä ajoin 7 kierrosta täyteen. Niin se prosenttimäärä piisaa siihen, että se on sen 70% sisällä. Ja näin ollen me ajettiin siitä lähdöstä silti pisteet ja toinen sija, vaikka me ei ajettu maaliin. Ei. Se on öljyä. Piti olla vettä. Onko kommentteja? Olen ymmälläni. Täältä piti tulla vettä, mutta sieltä tuli ihan moottoriöljyä. Tää helvettiin. Tutkimme lisää. No niin, nyt on alkanut asiat selkenemään. Joo, on. Mulla on vähän semmonen putina tässä kohtaa, että no, öljyä valuu kohta, mutta meillä ei todennäköisesti ole mekaanista vikaa moottorissa. Joo. Vaan se vika on vähän niin kuin itse aiheutettu. Elikkä lisättiin vettä ennen kilpailua koneeseen. Ja se on ilmeisestikin ampunut sen tonne huohottimeen, tai onkin. Ja samalla noi venttiilikopan huohottimet menee samaan säiliöön. Joo. Ja ne on mennyt sen vetenpinnan alle, eli kone on huohottanut ainoastaan kuivasumppusäiliöön, mikä on aiheuttanut ton öljyn tulemisen sitten pihalle. Joo. Eli sieltä on käytännössä tullut öljysumua ja nyt vedettiin öljynputsaria tämmöisellä
Öljynputsari halka siellä auki. Nimittäin missään vaiheessa nyt ei ole tullut semmoista ilmiöä, että nesteet ja öljyt olisi sekaisin. Öljy on öljynä ja neste on nesteenä. Joo. No niin. Onko meillä siellä kultanukettia? Ei. Ai että? Tämä on täysin puhdasta ja öljyn suodatin. Katsotaan vielä toi. Toi oli ainakin täysin puhdas. Saisi tuolta toi jousi. Tää on semmoista kanssa suttaamista. Siellä vähän jotain paskaa, mutta ei ole laakerimetallia, ei ole. Noin. Se on siellä ihana puhtona. En ehkä jois sieltä, mutta... No ei välttämättä, että tuossa tölkistä enemmän alekokkia, mutta semmonen. Joo. Mä kuulin, että näissä Amerikan vehkeissä tuossa kohdin pitäisi olla vesipumppu. Aina pitää löytää syyllinen ja vesipumppu oli nyt syyllinen tähän kaikkeen ongelmaan. Myöskin tähän öljyvuotoasiaan. Eli se nyt ei ollut niinkään öljyvuoto, vaan vesipumppu poltti sulakkeen ja sähköinen pumppu. Sitten yhtäkkiä mä en löytänyt mitään vikaa siitä. Siellä on todennäköisesti käämipuolella joku ongelma. Sulake palaa saman tien, kun se laittaa päälle. Ja nythän se tilanne, mitä nyt tiedetään jo, että mitä tässä niinku tapahtui. Eli lämmöt lähti nousemaan, niin se alkoi tuoda paisuntasäiliöstä ja vettä tuonne ylivuotosäiliöön. Tuonne samaan säiliöön menee venttiilikoppien huohtinputket. Ja nyt kun se täyttyi vetellä pikkuhiljaa, niin tietysti silloin kone ei huohottanut muuta kuin kuivasumppusäiliöön. Ja sitten se alkoi ajaa öljyä sieltä, tai öljysummua sen ilman mukana sieltä säiliöstä pihalle. Eli ongelma oli vesipumppu. Joo, nyt me ollaan toinen aktiivisesti etsitään uutta pumppua ja semmoinen on vähän tiedossakin jo. Ja Useampikin itse asiassa ja varmaan ensi viikolla saadaan se pumppuasia kuntoon, että saadaan vehkeet käymään. Ohivuotomittaus oli ok, eli 6 ja 8 pinnan välissä niin ohivuodot kylmässä, niin ne on ihan ok. Niiden mukaan niin kone ei olisi saanut itsensä, mutta täytyy saada käymään, että nähdään, että kaikki pelaa. Ja uusi jäähdyttäjätunneli tehtiin jo. Se näyttää samalta kuin tuo vanha, mikä nojaa tuolla seinään, mutta toi on vaan tiiviimpi, eli ilma pitäisi mennä nyt sinne, mihin sen kuuluukin mennä. Ja 3 viikkoa, nyt alkaa hommat taas niin kuin tahti kiivastuu, eli 3 viikkoa on seuraaviin kilpailuihin Latviaan. Ja tässä välissä niin myöskin käydään vielä tuolla Formulalla niin pikku penkkireissu, eli meillä on semmoinen pikkasen tiivis aikataulu, että 8. päivä mennään Formulalla penkkiin ja 9. päivä lähdetään Latviaan. Joo. Tuosta laitteesta ei hirveästi nuo video tullut, että mutta eipä ole juuri mitään tehtykään, tämä on ollut tätä Special Salonin elämää. On joo, ja ehkä nyt sitten niin tulee vähän Formula-videoakin tähän väliin, mutta tähän on hyvä pistää tämä video lopettaa ja mä haluan ensimmäiseksi kiittää meidän yhteistyökumppaneita, että me ollaan päästy ajamaan ja jatkamaan tätä kautta. Ja mä haluan kiittää katsojia ja varsinkin sinua, kun olet katsonut videon tänne asti. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanava ja kohta tulee taas lisää videoita. Pitäkää hatuista kiinni, pian mennään taas.